That's Chick. Niin, että minkälaista biisiä olette nyt täällä nauhoittamassa? Me ollaan vaalituloksesta intoutuneena, niin tehtiin uusi kappale, jonka nimi on Popular Song. Tehtiin se heti pari viikkoa sitten, kun vaalit oli. Ja se on semmoinen HC-biisi, tempo, mitattiin äsken, niin se on 202. Ja siinä on ehkä ideana se, että oli siis semmoinen hetki vaan, että meillä oli seuraavan päivän treenit, kun oli ollut vaalit. Oltiin kaikki ihan helkätin ahistuneita, että mitä tässä maassa tulee tapahtua. Bändi on hajoamassa, mikä ikinä. Ja sit ruvetaan vaan tekemään biisiä. Weapons say delusion. Nice fucking deception! Revolution, solution, revolution. No, Glorian lava on hieno, iso lava. Sitten hauska, kun alan ihmisiä ja niiden bändejä tähän myös. Monipuolista niinku musasettiin, niin sehän oli ihan mahtavaa, kun oli ne basistiukkojen bändi ja sit mikä se oli se, ne joku transe, joku, niiden kahden sarvipaan jätkän se joku italiallinen industrial juttu, niin se oli hauska. Niin joo, toimi. Ja kusisiskoille, niin meillähän me vedettiin yhdellä kitaralla, niin Pia asui Enkuissa silloin vielä ja toinen kitaristi. Niin nythän pääsee mukaan tätä kautta. Se on ihan helvetin hyvä tapahtuma. Se kannattaa myös voittaa, koska palkinnot ovat muhkeet ja vaikka ei voittaisikaan, niin siellä on hyviä bändejä. Siellä on hyvät tarjoilut, siellä on hyvä tunnelma ja hyvä tapa viettää lauantai-ilta Helsingissä.